Tervetuloa Opetushallituksen LOP-studioon, missä aiheena on laaja-alainen osaaminen lukio-opinnoissa. Mun nimi on Anna Masanti ja mulla on vieraina täällä tänään opetusneuvokset Paula Mattila hei, hei. Ja Petri Lehikoinen. Hei. Petri, mitä tämä laaja-alainen osaaminen tarkoittaa nyt lukio-opinnoissa? No, laaja-alainen osaaminen toimii kokoavana ja eheyttävänä voimana lukiokoulutuksessa. Laaja-alaisen osaamisen 6 osa-aluetta muodostuvat kaikkien oppiaineiden yhteiset tavoitteet. Ja kun näitä osa-alueita on 6, niin me on ruvettu tuttavallisesti kutsumaan laaja-alaista osaamista 6 L:n malliksi näissä lukion OPS-perusteissa. Laaja-alaisella osaamisella tuetaan lukiolaisen kasvua hyväksi, tasapainoiseksi ja sivistyneeksi ihmiseksi. Eli tämä laaja-alainen osaaminen tuo eräänlaisen punaisen langan tähän lukiokoulutukseen. Ja tällä laaja-alaisella osaamisella tavoitellaan hyvää yleissivistystä, kestävän tulevaisuuden rakentamista sekä vahvoja jatko-opinto-, työelämä- ja kansainvälisyysvalmiuksia lukiolaisille. Ja nämä 6 osa-aluetta voidaan vielä jäsentää 2, eli on elämänhallinnan taidot ja vastuullisen vaikuttamisen taidot. Hyvä. No Paula, miksi on tärkeää lukiossa opiskella laaja-alaista osaamista? No niin, tämä uudistushan ei tule todellakaan tyhjiössä. Meillä on voimassa olevissa perusopetuksen perusteissa jo 7 laaja-alaisen osaamisen kokonaisuus, joita opetetaan kautta koko sen perusopetuksen opetustoiminnan ja oppimisen. Malli tulee tälläkin kertaa osittain ulkomailta. Meillä on taustalla YK:n, OECD:n, Euroopan neuvoston, EU:n tavat hahmottaa osaamista uudella tavalla laaja-alaisina kompetensseina. Ja niillä tavoitellaan vastausta tilanteeseen, jossa yksittäiset tiedot tai yksittäisten oppiaineiden tiedot eivät riitä vastaamaan niihin osaamistarpeisiin, mitä yhä monimutkaisemmaksi käyvä maailma edellyttää. Nuo yhteiskunnalliset ja opiskelijakohtaiset tavoitteet, joita Petri tuossa luetteli, ovat tavallaan se tavoite, millä sitten pyritään koko lukio-opetuksen prosessissa saamaan aikaan meille ehjempi yhteiskunta, parempi, kestävämpi tulevaisuus opiskelijoiden yksittäisen oppimisprosessin kautta, mutta samalla kun he yhdessä myöskin sitten ja opettajan kanssa ratkovat osaamisen tehtäviä. Petri, miten laaja-alaisuus näkyy uusissa lukion opetussuunnitelman perusteissa? No, opetussuunnitelman perusteissa kuvataan kaikissa oppiaineissa, kuinka laaja-alaisen osaamisen osa-alueet sisältyvät oppiaineen opintoihin. Osa-alueet otetaan huomioon myös oppiaineiden tavoitteissa. Ja sitten kun tehdään paikallisia opetussuunnitelmia, niin siellä määritellään kaikissa opintojaksoissa, kuinka laaja-alaisen osaamisen tavoitteita toteutetaan kyseisessä opintojaksossa. Petri, mitä nämä laaja-alaisen osaamisen osa-alueet siis on? No, ensinnäkin kerrottakoon, että nämä 6 L lähtevät liikkeelle yksilön tasolta ja näkökulma laajenee hiljalleen yhteiskunnalliselle tasolle ja aina globaaleihin sfääreihin. Ja tosiaan nämä jakaantuvat elämänhallinnan taitoihin ja vastuullisen vaikuttamisen taitoihin. Ja 3 ensimmäistä osa-aluetta ovat elämänhallinnan taitoja, eli hyvinvointiosaaminen, vuorovaikutusosaaminen sekä monitieteinen ja luova ajattelu. Ja vastuullisen vaikuttamisen taitoja taas ovat yhteiskunnallinen osaaminen, eettisyys- ja ympäristöosaaminen sekä globaali- ja kulttuuriosaaminen. Paula ja Petri, kertoisitteko te vielä tässä lopussa tiivistetysti, että miten tämä laaja-alainen osaaminen ja laaja-alaisuus lukiossa ilahduttaa opiskelijaa ja opettajaa parhaimmillaan? No, jos sallitaan tässä yhteydessä urheilutermien käyttö, niin tämä laaja-alainen osaaminen toimii eräänlaisena playmakerinä, joka sitoo lukion oppiaineet ja teemat yhteen ja toisaalta rakentaa peliä. Ja jokainen hahmottaa ja mieltää paremmin, mikä osa on esimerkiksi omalla oppiaineella osana kokonaisuutta ja ollaan niin kuin yhdessä menossa yhteisiä hienoja tavoitteita kohti. Että sellaista roolia tällä laaja-alaisella osaamisella on. Ja jos nyt tarkemmin mietitään, niin kyllä tässä niin kuin työyhteisötaitojen näkökulmasta niin jokainen lukiolainen, kun hyvin sisäistää nämä laaja-alaisen osaamisen osa-alueet, niin työmarkkinoilla on varmasti entistä paremmat edellytykset menestyä.
Ja samalla mitä todennäköisemmin pärjää jatko-opinnoissa, paremmin on tottunut hakemaan neuvoa erityyppisistä kirjallisuudesta, erilaisista ihmisistä maailmalta. Osaa myöskin tuottaa ratkaisuja. Ja sitten ihan toisaalta korostaisin taas, että hän on yritetty punoa semmoista iloa ja iloisuutta mennen tullen mukaan, että opinnoissa saa voimaantua, saa löytää mielekkyyttä. Jos joku aine on vaikea, niin laaja-alaisuuden kautta siihen löytää muita tulokulmia, muun tyyppisiä oppiaineita tai voi hyödyntää muuta kokemusta. Ja mä toivon kovasti, että tämä myöskin opettajia ilahduttaa tämä mahdollisuus, koska kyllähän tämä saattaa tuottaa kuitenkin sitten opettajalle myöskin ihan uusia näkymiä hänen uralleen ja tapaansa työskennellä. Saa uudenlaisia kosketuspintoja opiskelijoihin. Opiskelija saa uudenlaisia kosketuspintoja opettajiin. Hienoa. LOP Studio kiittää.